maksaa 9 € tällaisesta kaljasta. Eiks kaikki pitäis olla? Eiks te oo kaikki tää fucking graafisia suunnittelijaa? Jutta Urpilainenkin, joka on vittu joku kommunisti suunnilleen, niin se on sitä mieltä, että eikö vähän osa se tienata 3 000 alle 6. Kuin kujalle vittu on? Hei, terveisiä WC:n pöntöön, aina kun on viimeinen. Thank you.